Seuraavassa käyn läpi tuulivoiman aiheuttamia ongelmia eri puolilla Suomea. Raahen Kopsassa Keräsen perhe asuu noin 1,5 kilometrin päässä lähimmästä voimalasta. Jos tuulivoimalalta möyke kuuluu, ei talossa pystytä nukkumaan, ei edes korvatulppien kanssa, perheenäiti Marleena Keränen kertoo. Se on kuin suihkuhävittäjä tulisi ja menisi. Ääni oikein repäisee ilmaa, Keränen kuvailee. Pahimmillaan meluhaitta oli keväällä. Perheen kouluikäiset lapset kärsivät öisestä melusta ja unottomat työt haittasivat koulunkäyntiä. Silloin perheen isä Hannu Keränen alkoi tosissaan katsella perheelleen uutta kotia. Timo Pohjola vannottaa, ettei hänellä sinänsä ole mitään tuulivoimaa vastaan, mutta Porin peittoossa se on hänen mukaansa väärässä paikassa. Pohjolalta on matkaa lähimpään voimalaan vain 700 metriä. Ikävä sanoa, mutta meitä vedettiin höplästä. Alkuperäisen suunnitelman mukaan voimaloiden piti olla huomattavasti pienempiä ja niiden rakenteidenkin erilaisia, Helena Pohjola sanoo. Myllystä kuuluu jo nyt uskomatonta huminaa, vaikka niistä on vain pari kerralla käynnissä. Ihan kuin suihkari lentäisi yli, Timo Pohjola sanoo. Pohjoloita pelottaa, kun kaikki 12 voimalaa tulevat käyttöön. Aira ja Asko Tuomala muuttivat 2 vuotta sitten Nurmijärveltä Luhankaan. Haaveissa oli rauha ja hiljaisuus metsän keskellä. Suunnitelmat kuitenkin muuttuivat yllättäen, kun Tuomaloille selvisi, että naapuriin rakennetaan tuulivoimaa. Tuomaloiden lähelle, alle 2 kilometrin päähän Latamäkeen, nousi Keski-Suomen ensimmäiset 6 tuulivoimalaa. Olemme asuneet myös moottoritien vieressä, mutta siihen ääneen tottui. Tuulimyllyjen ääni on erilainen, sen tuntee kehollakin. Ikävimmillään se on, kun tuuli puhaltaa etelästä ja ottaa Päijänteestä vauhtia. Silloin ääni peittää pihassa käynnissä olevan auton moottorin äänet, Tuomalat sanovat. Kortesjärveläisiä Salon veljeksiä harmittaa jälkikäteen maansa vuokraus tuulivoimaloille. Heidän kotinsa sijaitsee 1,3 kilometrin päässä voimaloista. Kotiin kantautuu jaksottainen, matalataajuuksinen ääni. Ääni muistuttaa pahimmillaan Tuomas Salon mukaan tilannetta, että joku huudattaisi auton suppareita pihalla. Juha-Pekka Niemi on joutunut muuttamaan asunnostaan pois tuulivoiman vuoksi. Lähivoimala sijaitsee 900 metrin päässä. Ääni on joskus kuin suihkuhävittäjästä tai sitten sellaista vouvaamista, kuvailee Niemi. Tero Kannisto antoi aikoinaan suostumuksensa tuulivoimaloiden rakentamiselle 650 metrin päähän hänen talostaan. En ymmärtänyt, että se on tämmöistä. Välke näkyy aivan kuin joku katkoisi valoa. Kun lehteä lukee, on suljettava verhot ja sytytettävä valot. Ärsyttävää, Kannisto kuvaa. Ääni muistuttaa kevyellä tuulella taivaalla lentävän suihkukoneen huminaa. Kovemmalla tuulella voimalan siivet alkavat pitää humahtavaa ääntä. Kun tuulee kovaa, silloin kuuluu lavan humahdus peräti 36 kertaa minuutissa. Ääni kantautuu selvästi sisälle asti, Kannisto kuvailee. Asun 2 kilometrin etäisyydellä Sysimäen voimalasta ja aluksi suhtauduinkin tulokkaaseen positiivisin ajatuksin. Positiivisuus hälveni kertaheitolla, kun Sysimäen tuulivoimala aloitti meluamisensa. Bassomelu valvottaa öisin. Kuka pystyy nukkumaan tilanteessa, jossa pesukoneen linkoamisäänen tyyppinen ujelus täyttää huoneen, Matti Harja Kauhajoelta sanoo. Porissa ja Raahessa on rakennettu huomattava määrä tuulivoimaa. Raahessa lokakuussa 2014 ja Porissa elokuussa 2015 valtuustot päättivät suoja-etäisyyden käyttöönotosta. Tuulivoimaloita ei saa rakentaa enää 2 kilometriä lähemmäksi vakituista asuntoa tai lomarakennusta. Olisikohan Pyhtäällä otettava jotakin oppia näistä tuulivoiman edelläkävijöistä? Pyhtäällä kaavoitetaan nyt tuulivoimaloita alle 700 metrin päähän asutuksesta. Se on järjetöntä.